Ade tuli just tähän, jos sanoi mulle, että ala kuvaamaan, että sillä on mulle joku yllätys. Mitä täällä on? Ei, mä näin. Ole hyvä. Ei, kiitos. Onks nää pirkkakengät? On. Mä oon nähnyt yhden TikTokin näistä kengistä ja tälleen livenä. On jopa yllättävän hienot. Mut varmaan kivitetään, kun mä sanon tän, mutta mun mielestä nämä muistuttaa vähän jotain Niken kenkiä tai Addun kenkiä jotenkin etäisesti. Kattokaa, mä korjasin itse tämän ponnarin. Tää oli siis katkennut ja sit mä käytin tähän vähän tulitikkuun ja sit tää on ihan kuusi. Paitsi tossa on vaan sellainen pieni musta läikkä. Tänään on perjantai ja mulla on etäpäivä ja mulla kävi ohistavi juttu, mikä voi tapahtua, kun on yksin kotona. Mun ovikello alkoi soimaan tässä lounastauolla. Kuten jokainen normaali ihminen tekee, niin mäkin tein, eli mä en mennyt avaamaan ovea. Vaan mä laitoin Valdelle viestiä, että onko se oven takana soittaa ovikello, mutta se ei ollut. Valde oli kuitenkin just tässä keskustassa ollut lounaalla, niin sillä oli lyhyt matka tulla tähän kattoon, että ketä siellä oven takana oli. Ja siellä oli ollut jotain helluintailaisia, ilmeisesti kiertelemässä ovelta ovelle. Mua noin pienestä pitäen kielletty avaamasta ovea, niin sen takia musta tuntuu, että mä en nykyäänkään uskalla avata kellekään ovea. Mutta jos sä et oota ketään vieraita, niin avaat sä oven, jos ovikello soi. Mä koitan etsiä mulle farkkuja töihin, mutta mä löysin tällaisen kivan hameen, mutta musta tuntuu, että mä näytän vähän ehkä vaahtokarkilta tämänkaan. Ja mä sain ihanan iloisen yllätyksen, kun mä oon ottamassa just mun perjantain lepohetkeä. Ja Valde soitti mulle, että lähtisikö mä sen kaa ulos syömään. Niin onks tänään treffi-ilta? Mitä mieltä sä oot muuten siitä, kun nyt on tullut taas talvi, vaikka pitäisi olla jo kevät? Meidän illallispaikkahan tänään on yksi meidän lemppareista, eli tää georgialainen ravintola, minkä tekin ootte nähnyt monta kertaa täällä videoilla, jos ootte siis kattonut enemmän näitä. Yleensä georgialaisissa ravintoloissa on tosi hyvät liharuut. Ja meillä on aika tullut vakioksi tällainen tilaus, mikä me aina otetaan, eli toi leipä ja sitten sellainen naudan liha, tomaatti, kastikepata. Mutta tänään me myös testataan tällaista kebappia. Ja siis se on hauska, koska se on tuollainen pötkylän näköinen, niin kuin näyttää ihan makkaralta. Mun mielestä toi myös ehkä vähän maistuukin makkaralta. Ja Valde ainakin ihan tykkäsi tosta, ja toi oli jo tuollainen tosi lihapitoinen. Jos sulla on pitemmät hiukset, ja sä laitat illalla just ennen nukkumaanmenoa rasvoja naama, niin tiedät sä sen tunteen, kun aamulla tuntuu, että hiukset on likaset, vaikka ne on vaan oikeastaan varmaan niissä rasvoissa. Ja huomenta mä herään täällä pantapäässä, koska mä testaan nyt tätä uutta taktiikkaa. Jos mä suojaan mun hiukset nukkumaan mennessä pannalla, niin tarttuisi niihin rasva. Ja ei tartu, mutta nää lätistyy aika paljon. Joten nyt mä laitan hiukset kiinni, koska mä oon lähdössä salille, mutta ennen sitä mä haluan tehdä puuroa, tuorepuuroa, mistä mä viime videossa puhuin, että mä oon nyt ihan hurahtanut. Tänään mä teen tällaista Snickers-mäistä tuorepuuroa, mikä on sit just sopivasti valmis sen jälkeen, kun mä tuun salilta. Toi niin sanottu Snickers-täyte koostuu maapähkinävoista ja sit jogurtista. Ja mä en tajua, miten jotkut saa ton suklaan aina asettuun tuohon tuorepuuron päälle tosi nätisti, koska mulla tässä tulee aina tällainen outo klöntti. Mutta se ei haittaa, koska toi silti maistuu tosi hyvältä ja mulla tulee vähän tosta mieleen joku juustokakku. Uskokaa tai älkää, mut kello on oikeasti 8 aamulla ja mä oon lähdössä salille. Kaiken lisäksi tänään on lauantai. Ja mä oon järkyttynyt siitä, että mun piti oikeesti ottaa tänne ulos hanskat. Koska täällä on talvi. Ja pitää putsata auto. Toivottavasti tää on vika kerta tänä vuonna ennen syksyä, kun tarvii putsata autolumesta. Ja kiitos tosi paljon kommenteista ja tykkäyksistä viime videosta. Mun mielestä on kiva, että vähän aktivoidutte ja tuutte juttelee. Koska sit tää ei mene aina ihan yksin puheluksi. Mä aina koitan arkena saada tehtyä mun koko viikon salitreenit, koska mun mielestä on kiva jättää viikonlopulle sellaista vapaata aikaa, että voi mennä salille, jos haluu. Joten nyt, kun mulla ei ollut oikeastaan aamulla mitään tekemistä, niin mä ajattelin, että on kiva tulla salille. Ja mä tänään vaan kävelen, eli mä en tee mitään sellaista ihmeellistä treeniä. Meillähän on tänään mega kivaa iltaohjelmaa, koska Lauri Haav, eli se artisti, tulee Lappeenrantaan keikkailemaan. Ja luonnollisestihan me ollaan menossa katsomaan sitä tänään, mutta meillä tuli vähän mutkia matkaan, koska näyttää siltä, että meillä on illalla juhlat. Ai, en mä tiedä, voiko niitä sanoa juhliksi, mutta siis kuitenkin alun perin meidän piti mennä vaan kahdestaan Valden kanssa. Mutta nyt meitä tuleekin sit useampi tuohon asunnolle, joten me ollaan Valden kanssa kaupassa hakemassa jotain kivaa evästä meille. Pääsiäisestä on jo aika pitkä aika, mutta silti täällä on vielä noita pääsiäismuni-alennuksessa. Meidän pillit levahti tohon. Mä lähden hakemaan uudet pillit, toivottavasti ne on pakattu vähän paremmin kuin noi edelliset. Miksi kaupoissa on aina mini-mozzarella pallot loppu? Tässä vaiheessa mulla on ihan varma, että meillä on kaikki paitsi mini-mozzarellat ja niitä ei edes saa täältä Lidlistä, koska ne on loppu. Me haluttaisiin tehdä sellaisia cocktail-tikkuja, mihin tulee tomaatti ja mozzarellaa, mutta meidän pitää nyt pilkkoa tää normaali mozzarella tollasiksi 4-1. Meidän piti siis sen takia mennä Lidliin, koska mä olin varma, että sieltä saa mini mozzarellaa, mutta ei saanut.
Ja kaiken lisäksi mehän unohdettiin vielä ostaa Coca-Colaa ja jääpaloja, mutta Valde sit onneksi kävi vielä hakemaan niitä. Eli nyt mä voin laittautua rauhassa illan aktiviteettiin. Ja mä ajattelin, että mä voisin kertoa teille yhden ällöttävän faktan. Tai siis se ei ole fakta, mutta ällöttävän jutun, minkä mä kuulin. Ja se menee silleen, että kun on olemassa mozzarellaa ja raijuustoa, niin mä kuulin sellaisen homman, että mozzarella on käytännössä niinku muumi. Ja oh my god, ootteko te valmiita? Raijuusto on muumi jauhelihaa. Ihan järkyttävää. Kuka keksii tällaista? Ai joo, kyllähän se mozzarella-pallo vähän ehkä muistuttaa muumia, mutta kuitenkin ihan kauheata. Mä muuten kuvasin ja suunnittelin teille musiikkivideon, joten toivottavasti te tykkäätte tästä. Joo, sellainen. Mutta mennään katsomaan nyt oikeata keikkaa, vaikka meillä oli tosi hyvä keikka kotonakin. Mutta meillä on tänään vippipöytä, ja mun mielestä jotkut otti tämän vippipöydän nyt ehkä liian tosissaan, koska me oltiin Kiian kanssa ainoat, jotka meni katsomaan tota keikkaa. Mä oon sitä mieltä, että muiden liput meni hukkaan, koska ne vaan nautti tosta keikasta sieltä pöydän äärestä. Sieltä ei ainakaan näe Lauri Haavi, enkä mä tiedä edes kuuliko sieltä mitään. Mun mielestä Lauri veti tosi hienosti sen keikan, mutta ainoa ongelma on sen, että sen kappaleet on vähän sellaisia surullisia välillä, niin ne ei ehkä sovi sellaiseen tunnelmaan nostattavaan tilanteeseen. Huomenta, hei! Me ollaan menossa kauppaan, kuten näkyy, ja valitettavasti me ei olla kauhean freesin näköisinä liikenteessä, koska me valvottiin kuitenkin eilen aika myöhään, mutta silti me herättiin suhkot aikasi. No arvaatteko, mihin me ollaan menossa? Ei, me ei mennä Jungle Juicy, koska me käytiin just kaupasta hakemaan paljon juotavaa. Okei, me sittenkin tultiin tähän, mutta me otetaan vaan shotit. Tälläkään videolla me ei vältytty Jungle Juicilta. Nyt tulee hauska fakta musta, eli mun jalan koko on 3637. Kommentoi sä vaikka alas, että minkä kokoinen jalka sulla on, onks meillä saman kokoinen jalka. Mutta noi pirkkakengät, noi siis tuntuu isommilta. Koska ne on koko 37, niin musta tuntuu, että ne olisi oikeasti koko 38. Että ne on tosi reilun kokoiset jalassa. Ja meillä on muuten näköjään taas pizza viikonloppu. Oot sä testannut tätä kotipizzan uutta Bearnaise dippiä? Miten se ikinä sanotaankaan, mutta kuitenkin me testataan sitä tänään. Mehän ollaan kokeneita dippimaistelijoita, koska mehän yhdellä videolla maistettiin kotipizzaa uutuusdippiä, mikä oli se joku mango hotti, mango chili dippi, mutta sitä ei enää edes myydä kotipizzassa. Nyt tulee makuarvio Bearnaise dipistä. Mä en kauheasti tykännyt siitä, koska mun mielestä siinä maistui majoneesi. Ja mä en tykkää oikeastaan majoneeseista ollenkaan. Ja mun mielestä se ei maistunut Bearnaise kastikkeelta. Mutta Valde esimerkiksi tykkäsi siitä tosi paljon, että se söi sen melkein kokonaan. Eli jos sä tykkäät vähän sellaisesta majoneesimaisesta kastikkeesta tai dipistä, niin kyllä sä varmaan tosta tykkäät. Ja totta kai pitää tykätä Bearnaise kastikkeesta, niin jos sä tykkäät siitä, niin sit sä tykkäät tosta. Mutta multa lähtee oikeasti ääni, joten kiitos tosi paljon, kun sä katsoit tämän videon tänne asti. Muista tilata, muista tykätä ja nähdään myös seuraavassa videossa. Moi moi!